Degenin ratkaisu oli heppoinen ja pallo Kieran Gibbsille. Hienosti toimii siinä Meridan ja Gibbsin yhteistyö. Gibbs lähettää pallon Bendtnerille. Nasri leikkaa sivurajan läheisyyteen, keskellä on vapaana Ramsey. Bendtnerin askelmerkki ei ole kohdalla, mutta pallo pysyy edelleen punavalkoisilla. Merida maita pitkin hienosti. Bendtner on nyt kyllä enemmän tiellä kuin hyödyksi joukkueelle, kunnes kiskaisee pallon vasurillaan maalin kattoon. Bendtner ei ehkä ole maailman nopein eikä taitavin hyökkääjä, mutta tulosta syntyy, kun taivaankappaleet ovat sopivassa asennossa ja nyt ne olivat tanskalaiselle. Hieno maali Arsenalilta ja avausmaalin iskenyt Merida suuressa roolissa tässä osumassa. Merida maita pitkin pallo Nasrille ja Nasri Bendtnerille. Näyttää siltä, että Bendtner ei saa palloa mukaansa, mutta onnistuu lopulta vasurilla kiskaisemaan pelivälineen matkaansa näin. Ja saman tien hän on irti Martin Schkirtelistä, joka puolustaa tilanteessa hänelle epätyypillistä.